Hasser. Haloja. Mitä mies? No mitäs tässä? Kuuntele, sulla on tommonen Mersu myytävänä. Kyllä. Paljon sulla hintaa? Siinä taisi olla nyt tasan 3 tonnia se 3 hinta tonnia. siellä. Paljon sillä oli ajettu hyvää mies? 236 000. 236 000, niin joo. Kuunteli, mulla on semmonen ehdotus sulle. Joo. Mulla on S-Marketin tiikkö näitä kuponkeja. 200 € eestä tiikkö. Jos mä antaisin sen ja myisit on niinku 200 € halvempi tiikkö. Käykö semmonen? Ai, että 200 € edestä S-Marketin tiikkö, semmosia kuponkeja tiikkö, saa ruokaa ilmattiks. 200 € eestä. no en mä kyllä niillä kupongeilla tee mitään. No etkö sä hyvä mies syö ruokaa? Kyllä mä syön. No niin, sillä saa 200 € ruokaa hyvä mies. No kuunteli. Jos irrotetaan renkaat siitä pois, mä tuon omat renkaat siihen. Laskeeko Joo. hintaa? No voihan se tietysti laskea. Paljolla se laskee hyvä mies. No mä en oo kyllä miettinyt tuommoista asiaa ollenkaan. 2000. Mä ilman renkaat. Kuuntele, 2000 €, se on hyvä hinta mun mielestä. Ei se nyt ihan sillä lähde vielä. No elä viiti, hyvä mies. Saat kaulaketjun tiikko, kultainen kaulaketju, 24 karattinen tiikko. Painava ketju, viet panttiin tiikko, saat hyvät rahat siitä. En mä tarvii, kiitos. Elä hyvä mies. Miettisit ees vähän. Joo, no ei mulle nyt tule No kuunteli. tarvetta sellaista. No kuunteli. Elä vielä laita kiinni, hyvä mies. Mulla on mikä Mersun takkeja tiikko. Mulla on niitä monta. Mä annan nekin tiikko siihen kaupan päälle. Jos laskisit siihen 2500 € tiikko. No minä sanon loppu tiikki. No minä tiedätkö mitä? Mä pistän tiikki, että on Teresan tulee siivous tiikki viikoksi sun luo tiikki. Minkä? Teresa tulee tiikki siivoo sinne sun luokse viikon. Tekee hyvää ruokaa tiiksä. Jos laskisit sitä hintaa vähän, se hyvä mies. Kaveri, tää oli pilapuhelusta.